Nuorilla on jo monenlaisia median käytön taitoja ja digitaaliset ympäristöt tarjoavat heille työkaluja ja kanavia oman äänen esille tuomiseen, itseilmaisuun, osallistumiseen ja vaikuttamiseen. Osaaminen ja kokemukset ohjelmoinnista voivat kuitenkin vaihdella vielä paljon, riippuen nuoren omasta kiinnostuksesta tai aiemmasta kouluopetuksesta. Yläkoulussa onkin tarpeen vahvistaa oppilaiden taitoja ja valmiuksia toimia itsenäisesti ohjelmoiduissa ympäristöissä sekä käyttää ohjelmointia luovaan tekemiseen ja oikean elämän kysymysten ja ongelmien ratkomiseen. Ohjelmoinnin yhteiskunnallisten ulottuvuuksien ymmärtäminen on tärkeää. Yläkoulussa tutustutaan algoritmien, robotiikan ja automaation sovelluksiin elämän eri osa-alueilla. Oppilaiden kanssa pohditaan ohjelmoidun teknologian ja digitaalisissa ympäristöissä kerätyn tiedon mahdollisuuksia, riskejä ja eettisyyttä sekä merkitystä yhteiskunnassa. Ohjelmointiosaaminen, eli ohjelmointiin liittyvät taidot ja ymmärrys kytkeytyvät vuosiluokilla 7-9 erityisesti tieto- ja viestintäteknologiseen osaamiseen sekä monilukutaitoon. Ne ovat siten osa laaja-alaista osaamista, jota edistetään läpileikkaavasti kaikissa oppiaineissa ja kaikilla oppimisen alueilla. Ohjelmointiosaamisen tavoitteita ja sisältöjä on kirjattu jo varhaiskasvatuksesta alkaen kaikkiin perusteteksteihin erityisesti laaja-alaisen osaamisen alueille. Jotta eri-ikäisillä lapsilla ja nuorilla olisi tasa-arvoiset mahdollisuudet oppia, olemme laatineet osaamisen kuvaukset varhaiskasvatuksen, esiopetuksen ja perusopetuksen tueksi. Kuvauksista muodostuu varhaiskasvatuksesta perusopetukseen kehittyvä osaamisen polku. Kuvaukset selkiyttävät ja helpottavat kasvatus- ja opetustyön suunnittelua ja toteuttamista sekä tukevat paikallisten suunnitelmien kehittämistä ja päivittämistä. Ohjelmointiosaamisen kuvaukset kiteyttävät kuitenkin vain olennaiset osa-alueet ja tavoitteet, niitä voidaan täydentää, soveltaa ja rikastaa paikallisesti. Osaamisen kuvauksia voi hyödyntää esimerkiksi omien opetus- ja lukuvuosisuunnitelmien, TVT-suunnitelmien sekä kulttuurikasvatus- ja mediakasvatussuunnitelmien laatimisessa ja kehittämisessä. Kuvaukset on jaettu kolmeen pääalueeseen: ohjelmoinnilliseen ajatteluun, tutkivaan työskentelyyn ja tuottamiseen sekä ohjelmoituihin ympäristöihin ja niissä toimimiseen. Vuosiluokilla 7-9 ohjelmoinnillinen ajattelu koostuu neljästä osiosta. Loogiseen ajatteluun ja tiedon käsittelyyn liittyen oppilas käsittelee erilaisia yleistyksiin sisältyviä tietoja, käyttää erilaisia merkintätapoja ja toteuttaa erityyppisen tiedon kanssa loogisia operaatioita. Ongelmien ratkaisemisessa ja mallintamisessa oppilas analysoi ongelmia ja arvioi niiden mahdollisia ratkaisuja erilaisten kriteerien perusteella sekä visualisoi ongelmia ja ratkaisuja yleistysten ja kaavioiden avulla. Ohjelmoinnin käsitteisiin ja perusrakenteisiin liittyen oppilas ymmärtää algoritmin merkityksen ja osaa suunnitella ohjelman, jossa hyödynnetään tarkoituksenmukaisesti ohjelmoinnin perusrakenteita, kuten peräkkäisiä, toistuvia ja ehdollisia toimintoja. Käytännön taitoihin liittyen oppilas ohjelmoi ohjelmia eri ympäristöissä sekä tuntee perusasiat yhdestä tekstipohjaisesta ohjelmointikielestä ja osaa tulkita sillä tehtyä ohjelmakoodia. Tutkiva työskentely ja tuottaminen rakentuu opetuksessa yhteiskehittelyn prosesseista, joihin liittyen oppilas ymmärtää erilaisia ryhmärooleja ja yhteistyön tapoja sekä työskentelee vastavuoroisesti ja aktiivisesti osallistuen ohjelmointiprojekteissa. Luovassa tuottamisessa oppilas suunnittelee ja toteuttaa yhteistyössä muiden kanssa prosessina ratkaisun, jossa käytetään jotakin kehitysalustaa sekä hyödynnetään erilaisia antureita ja automatisaatiota. Hän suunnittelee ja toteuttaa pelin, simulaation tai sovelluksen, joka ratkaisee jonkin oppiaineisiin tai oikeaan elämään liittyvän ongelman. Ohjelmointi on myös oppimisen väline. Oppilas tuntee eri oppiaineisiin liittyviä teknologisia sovelluksia ja selittää niiden toimintaperiaatteita. Hän hyödyntää algoritmista ajattelua ja ohjelmointia eri oppiaineisiin ja projekteihin liittyvässä ongelmanratkaisussa ja tutkimisessa sekä tiedon tuottamisessa ja esittämisessä. Digitaalisessa maailmassa ohjelmoidut ympäristöt ja niissä toimiminen on tärkeä osa opetusta. Oppilas havainnoi ohjelmoinnin ja robotiikan läsnäoloa ympäröivässä yhteiskunnassa. Hän tuntee algoritmien, automaation ja robotiikan toimintalogiikkaa ja sovelluksia elämän eri osa-alueilla. Oppilas pohtii ohjelmoidun teknologian mahdollisuuksia, riskejä ja eettisiä näkökulmia. Opetuksessa tutkitaan ohjelmoidun teknologian vaikutuksia arjessa. Oppilas osaa kertoa, miten digitaalisia palveluita personoidaan ja mainontaa kohdennetaan käyttäjälle. Oppilas pohtii digitaalisten palveluiden keräämän tiedon ja ohjelmoinnin merkitystä sosiaalisessa ja yhteiskunnallisessa vaikuttamisessa.
Ohjelmointi on luonteva ja arkinen osa oppilaiden kokemusmaailmasta ammentavaa kasvatusta ja opetusta. Tätä voidaan tehdä tutustumalla algoritmien, automaation ja robotiikan sovelluksiin elämän eri osa-alueilla. Keskustellaan ohjelmoidun teknologian mahdollisuuksista, riskeistä ja eettisistä näkökulmista. Käsitellään kohdennettuja sisältöjä ja personoituja palveluita. Pohditaan digitaalisissa ympäristöissä kerätyn tiedon ja ohjelmoinnin sosiaalista ja yhteiskunnallista merkitystä. Vuosiluokilla 7-9 hyödynnetään algoritmista ajattelua ja ohjelmointia eri oppiaineissa ja monialaisissa oppimiskokonaisuuksissa. Suunnitellaan ja toteutetaan luovissa yhteiskehittämisen projekteissa ohjelmoituja tuotoksia, jotka ratkaisevat oppiaineisiin tai oikeaan elämään liittyviä ongelmia. Ohjelmoinnillisen ajattelun ja ohjelmointiin liittyvien taitojen harjoitteleminen ei ole uusi, erillinen tai ylimääräinen juttu opetuksessa. Aiheen parissa tehdään jo paljon asioita, mutta kuvaukset auttavat vahvistamaan kasvatustyön tietoisuutta ja tavoitteellisuutta. Toiminta on näin helpompi yhdistää ohjelmointiosaamisen edistämiseen. Mitä konkreettisia asioita voidaan oppilaiden kanssa tehdä ohjelmointiosaamisen kehittymisen tukemiseksi? Oppilaiden kanssa voimme ohjelmoida mikrobit, mikrokontrollereita. Ne on semmoisia pieniä, ikään kuin minitietokoneita, joita voidaan ohjelmoida ja jotka tuo ohjelmoinnin konkreettisesti esille, kun oppilas pääsee ihan hypistelemään sitä laitetta ja testaamaan sitä ohjelmaa, jonka hän on juuri luonut. Ja nämä mikrobitit niin kuin tukee tosi hyvin minun mielestäni ohjelmointiosaamisen osa-alueista tutkivaa työskentelyä ja tuottamista, koska silloin me saadaan konkreettisesti esille se ohjelmointi. Ja konkreettisena esimerkkinä voisin ottaa vaikkapa matematiikan. Ja matematiikassa me voidaan mikrobitteja hyödyntää moniin eri alueisiin. Esimerkiksi tutkia parillisuutta, onko luku parillinen vai pariton, ja pohtia, miten se kerrotaan sille mikrobitille. Tai todennäköisyyttä. Me saadaan sieltä, mikrobitteillä voidaan tehdä esimerkiksi noppia tai kivipaperisakset peliä ja sitä kautta lähestyä todennäköisyyttä. Yksi toinen konkreettinen tapa on sitten myöskin hyödyntää mikrobitteja vaikkapa mokki-teemoissa. Omalta kohdalta olen toiminut oppilaiden kanssa niin, että kun oli hyvinvointiteema, niin oppilaat sitten tekivät hyvinvointia ja terveyttä tukevia laitteita, ja siellä syntyi erilaisia laitteita, esimerkiksi veden juonista huolehtivaa laitetta, jossa myöskin huolehditte, että ihminen juo liikaa vettä, tai laite, jossa huolehdittiin aurinkopaistoon, että muistettiin laittaa aurinkorasvaa, ja myös askelmittareita myöskin syntyi. Eli tämmöisiä ihan konkreettisia laitteita, kun syntyy, niin silloin oppilaat ymmärtävät, miten ohjelmat toimivat, ja myöskin joutuvat ja ehkä itsekin pohtimaan, että minkälainen koodi siellä ohjelman takana on. Ja tällä tavalla me saamme sitä ohjelmointiosaamista ja myöskin arjen laitteiden toiminnan ymmärrystä lisättyä. Kiitos asiantuntijoille. Tässä vielä pohdittavaa sinulle. Miten ohjelmointi tai ohjelmoidut ympäristöt ja sovellukset linkittyvät opettamaasi oppiaineeseen? Keiden kollegojen kanssa voisit tehdä yhteistyötä ja suunnitella luovaa tuottamista ja ohjelmointia hyödyntäviä pieniä tai isompia projekteja? Mieti 3 ideaa, joilla voisit edistää oppilaiden ohjelmointiosaamista opetuksessasi. Tutustu osoitteessa uudetlukutaidot.fi tarkemmin aiheeseen ja lisämateriaaleihin. Tämän videosarjan muista videoista saat käytännön vinkkejä ja näkökulmia ohjelmoinnin opetukseen eri-ikäisten lasten kanssa.